Joo, nyt meillä olisi tuotetestinä tämmöistä Upsiderin Natura jouluomena siideriä. Joo, tämmöistä olisi nyt tuotetestissä se tämmöistä jouluista omenaa sitten. Siiderin jouluomenaa. Joo, ruvetaan pidemmittä puheitta, niin testaileen tuotettana maistaa, minkälaista se on se maku sitten. Minkälaista olisi tuote sitten. Odottakaa siinä hetki. Niin. Saadaan tämä tuote auki sitten. Noin. No niin, nyt meillä on korkkiin saatu auki. Ja sitten maistellaan sitten, minkälaista on. Minkälaista tämä tuotetesti olisi, onko tämä hyvä, niin maistetaan sitten. Liian tämmöinen mun mielestä aika kirpakka maku. Joo, aika kirpakka. Mun mielestä pakotetaan vielä toiselle. Mä sen taas toisen kerran vielä. On kyllä aika kirpakka maku tässä. On. On kyllä kirpakka maku. Ei ole mun siideri tää ei ole. Eikä on mun joulu varsinkaan kunnon. Ei ole mikään hyvä joulujuoma. Joo, ei ole mikään hyvä. En mä ole tälle kun liian kirpakka maku, niin kyllä se nyt 2/5 saa. Joo, en mä tänne aina enempää. 2/5. Ostakaa ja maistakaa ihmeessä, jos tykkäätte. Mutta ei ole mun maku. Kannattaa maistaa. Joo, kyllä tää nyt tämmösen yhden pullon juo tätä. Ei tänny enempää juo yhden juo, tää on niin kirpakka maku, niin ei ole mun. Joo, tämmönen. Olis tuotteena. Testataan tänään. Joo. Jatketaan täältä harjoituksia taas.